Sitten ehkä, nyt puhutaan sitten mainstreamista kamasta. Voidaan sanoa, että nyt ollaan semmoisella löylyllä, että itse mitä kuuntelin tänään, niin Bad Omens, The Death of the Beast of Mind. Greg Mondista, Metalcore. Tyylinen Bad Omens on kerännyt lyhyen toimintakautensa aikana melkoisen määrän seuraajia, jotka ovat tukeneet skenen kuumimpia bändejä, kuten Parkway Drive, Veil of Man ja Stick Your Guns, vain muutamia mainitakseen. Ja tästä niin kuin, tämä levy on nimeltään The Death of Peace of Mind, joka on julkaistiin 24. heinäkuuta. Konkrete tarttuu välittömästi otteessaan syntetoivilla ja rauhoittavilla laulutyöstä. Tahti on dramaattisesti koukuttava ja aivan kuten sitä vähiten odottakin, sinua iskee voimakas riffien aalto. Julmahuuto. Nowhere to go säilyttää houkuttelevat melodiat ja vaihtaa siististi vaihteita maksimaalisen vaikutuksen saavuttamiseksi. Kertosää on uskomattoman eloisa ja osuu todella tuohon suloiseen kohtaan. Kiistaton hymni, Take Me Worst käärii sinut katarissien uraan intohimon lyyristen kohtien rinnalla, jotka todella kietoutuvat muistiksi. Mielenrauhan kuolema tuntuu huomattavasti tummemmalta ja jännittämältä. Laulutyylit ovat silkkiä, raskaiden elementtejä, mutta myös edelleen ne väistyvät suurimmaksi osaksi taustalaulut. Ja kaikki lähestymistapa on todella auttaa luomaan sävyn tähän kappaleeseen. What is Ghost tuo esiin jyskyttävät rumpujen lyönnit alkuvaiheessa tuo mukanaan uusia elementtejä kiehtovasta orkestraatiosta matkan varrelta. Tämä pala osuu suoraan Like a Villainin laulutyöhön, vuodatetut sisäiset kamppailut, käsin kosketeltavaa musiikkia Bad Delision seuraa nimikkokappaleelle jalanjälkiä. Laulussa on klaustrofoobista laatua ja välillä tuntuu, että laulaja Noan Sebastian on kirjaimellisesti seisonut rumpujen vieressä. Just Pertent nostaa energiatasoa innostuneella riffityöllä ja tehostaa kuoron linjoja. The Grey varastaa osan siitä elinvoimasta ja heittää sekoitukseen piristävää instrumenttaan sointia. On sääli, että näitä kukoistuksia on vähän tähän asti, koska se auttaa jännittävän, joka on Bad Omensin työkaluna, on arsenaalissa on todella löytyvää kamaa. Valitettavasti Who Are You jatkaa syntesointia, joka alkaa tuntua kymmeneltä tässä vaiheessa raita liikkuu tavallaan ohi tuomatta mitään uutta pöytään. Mitä sinä haluat, tai mitä minä sanon tästä, niin jos sanon, niin The Death of Peace of Mind tekee melkein tarpeeksi palatakseen huippuhyvälle. Levyn laulu ja määrä ja laatu on kohdillaan ja julkaisussa pysyvät ilmeisesti kirjoittamaan fantastisia kappaleita ja matkan varrella hemmoteltuja, arvosteltuja on monia hetkiä, mutta äärettömän tehokasta kamaahan tämä on. Arvosanaa minulta tälle tulee tietenkin kans, mutta minä sanoin, että tässä niin kuin, mitä nyt netistä on katsonut näitä arvosanoja, niin se on 7-10, 8-10, no minä annan sen 3-5, mutta siis erittäin toimiva levy, vaikkakin itse en tämmöistä musiikkia yleensä sulata, tai siis sulata, mutta siis en niin kuin siis ei ole niin kuin meikäläisen musiikkilaatu tämä, koska tässä on hirveästi metalcorea ja kaikkea muuta sekasi. Mutta niin kuin biiseistä, niin ihan kieltämättä, niin kuin Concrete the Jungle, niin kuin sanoi tuossa, ja Nowhere to Go ja Take Me Worst, ja siis tässä on biisejä, niin kuin 15, niin Somebody Else, tai What Do You Want From Me, tai Arctic Figal Suicide, tai Miracle. Niin kyllähän niin kuin
jos tämä on siis laatukama, tämä on nyt sitä marginaali, tämä on sitä mainstreamia, sitä mitä Parkway Drive ja nämä on. Mutta siis tämä Pat Omensin The Death of Beast of Mind, niin on erittäin toimiva musiikki, ja siis kyllä tämä mullakin meni niin kuin taustamusiikkina. Ja voin sanoa, että vaikka näitä niin sanottuja mainstreami kovan luokan bändejä itse en niin kuin pahemmin niin kuin arvosta silleen niin korkealla, mutta voi sanoa, että tämä on kyllä ihan mukin menevä levy. Ja nyt siis, vaikka minä en sano, että minä en aina sano, että minä en tykkää näistä taiteellisesta musiikista. Mutta siis tämä on erittäin onnistunut albumi. Suorastaan ihmettelen, mutta taas metalcore ja kaikki sekoitukset. Mutta siis itse tykkäsin. Eli Bad Omensin The Death of Beast of Mind saa 3/5. Ja suosittelen kyllä. Jos tämän tyylin musiikki niin kuin uppoo, niin suosittelen kuuntelemaan. Kannattaa. Kyllä on nyt niin kuin kuuntelun arvoinen levy tämä.